mitä on rakkaus tai mitä on kristillinen rakkaus? Rakkaudesta on monenlaisia käsitteitä ja usein kun puhutaan rakkaudesta, tarkoitetaan suuria tunteita, ihastumista, ehkä avioliittoon liittyviä asioita. Kun puhutaan kristillistä rakkaudesta, niin silloin rakkaudella tarkoitetaan erityisesti semmoista epäitsekästä ja uhrautuvaa rakkautta. Sellaista, missä ei katsota omaa etua. Raamatussa sanotaan ensimmäisessä korintolaiskirjassa rakkaudesta näin. Rakkaus on pitkämielinen, rakkaus on lempeä, rakkaus ei kadehdi, ei kerskaa, ei pöyhkeile, ei käyttäydy sopimattomasti, ei etsi omaansa, ei katkeroidu, ei muistele kärsimäänsä pahaa, ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Kaikki se peittää, kaikki se uskoo, kaikki se toivoo, kaikki se kärsii. No tämä ei ole kovin helppoa meille ihmisille ja siihen me tarvitaan kovasti Jumalan apua. Ja onneksi Jumala on sellainen, että hän oikein toivoo, että me käännytään hänen puoleensa asiassa kuin asiassa ja pyydetään häntä auttamaan meitä. Mutta kristillinen rakkaus on siis nimenomaan tekoja, epäitsekkäitä tekoja, halua luopua omasta edusta. Toinen kristillisyydessä oleva rakkauskäsite tai asia, mikä on välillä esillä, on lähimmäisen rakastaminen. Sanotaan, että kaikissa uskonnoissa on samanlainen käsky periaatteessa, että rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi. Näin onkin, tosin se on vain näennäisesti samanlainen, sillä se iso ero syntyy siitä, että kuka on se lähimmäinen, jota tulisi rakastaa. Juutalaisuudessa se on toinen juutalainen, islamissa se on toinen islaminuskoinen, hinduilla on oma kastijärjestelmä, minkä mukaan rakastaa samaa kastia olevaa. Kristinuskossa on se erityispiirre, että lähimmäinen on ihminen, jota voidaan kokea myös viholliseksi. Eli vihollinenkin on lähimmäinen. Ja meidän tulisi rakastaa vihollisiamme. Se on hyvin haastavaa ja ainakin välillä raadollisena ihmisenä niin tuntuu, että se on mahdotonta. Mutta siihen meitä kehotetaan ja meitä ei välttämättä tai ei kehoteta siihen, että se pitäisi olla hirveän tunnepitoista rakkautta. Mutta että me teoillamme rakastettaisiin myös vihollistamme. Ja on hyvä muistaa, että Jeesus kuoli meidän puolesta, meidän kaikkien ihmisten puolesta, vielä silloin, kun me oltiin Jumalan vihollisia. Eli hän teki sen suurimman rakkauden uhrauksen, mitä kukaan voi tehdä.